wishing more. Maybe you should wish it more. No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jontuloksi ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä videoajana on, että mulle tulee 3. koronarote aika. Joo, ajatellaan 3. koronarokote jo tänä vuonna. Ja joo. Ja se tulee olemaan joulukuun 7. päivä. Kello 13.58. Joo. Se on nyt nähdä, tuleeko... mitään oireita. Että joo. Kyllä. Olen iloinen, kun mä saan nyt 3. piikin. Sitten mun ei enää tarvi mennä piikille ollenkaan. Että joo, mutta joo, se on sitten moro. Ja kun katselen